Koe maailman parasta balettia. Olavinlinnassa 11. elokuuta. Tervetuloa kauppakeskus Prismaan. Uudistetulta palvelutiskiltä saat aina tuoreet kalat ja salaatit. Lisäksi voit valita oman grillimme valmistamat kana- ja lihatuotteet. Laadukkaat tuotteet ja asiantuntevan palvelun löydät Sokoksesta, keskeltä kaupunkia. Yksi pysähdys, kaikki palvelut. ABC Savonlinna. Tervetuloa kesämakasiiniin. Minä olen Aino Aktee. Saimaa ja sitä ympäröivä luonnon ihanuus sykähdyttivät minua jo vuonna 1912, kun järjestiin Olavinlinnaan ensimmäiset oopperajuhlat. Rakkaat ystävät, viihtykää kauniilla Saimaan seudulla, joka tänäkin kesänä hemmoittelee kulttuurin ja matkailun ystäviä suuremmoisilla elämyksillä. Ohjaaja Vilppu Kiljunen, tervetuloa Itä-Savon kesämakasiiniin. Kiitos. Sinä olet La Fenicen ohjaaja. Millainen ooppera on La Fenice? La Fenice on parhaimmillaan ihastuttava melodraama. Se on buffo-ooppera. Siinä pyritään varmasti jonkinlaiseen kepeyteen, niin kuin buffo-tradition tai komedian niin kuin tradition mukaisesti. Sanotaan onnistuessaan, kun se on niin onnistunut kuin se on, niin siinä on jotain Chaplinia, siinä on jotain Fellinia, siinä on jotain Italiaa, siinä on jotain niin kuin oopperaa tekemisen niin kuin hulluudesta ja nautinnosta. Mikä on oopperan päähenkilö tai kuka? Tämä oopperan päähenkilö. Niin. Tämä oopperan päähenkilö on itse asiassa varmaan teatteri itsessään. Mutta jos ajattelee näitä henkilöitä, joita tässä on mukana, niin ehkä se äiti, jota mä kutsun mammaksi, joka on kirjoitettu italiaksi sitten padronaksi, niin ehkä tämä padrona on jonkinlainen päähenkilö. Rakkaus on tässä yksi niin kuin temaattinen päähenkilö. Serkukset tietysti, jotka sytyttää tämän tulipaloa, ovat päähenkilöitä. Eli nyt kerrotaan oopperatalosta, joka palaa, ja miehistä, jotka sen polttavat. Se on yksi niin kuin juonellinen taso, joka on tämä kahden sähkömiesserkuksen ahdinko. Heidän työnsä ollessa pahasti jälkijättöinen ja yrityksestä pitää oma firma pystyssä. Ja tämä ikään kuin, nehän on todellisia tapahtumia, jotka ovat aikana olleet 1996 Fenicen niin kuin tulipalon takana. Mutta et kyllä siinä niin kuin temaattisesti on muitakin tasoja. Siinä on varmasti rakkaustarina, siinä on äidin suuri rakkaus, joku kulttuuri, ja siinä on kulttuurin puolustus, on yksi varmasti tämmöinen suuri teema. Pienyrittäjän ahdinko varmasti on semmoinen teema kanssa, joka siellä tulee esiin, mutta ehkä päällimmäiseksi tulee kuitenkin tämä serkusten ahdinko ja sitten ikään kuin suuri niin kuin ylitsepääsemätön rakkaus suvun kesken. Ja tämä on myös hauska opera. Mistä se hauskuus syntyy? No hauskuus syntyy varmaan siitä, kun tilanteet on niin kreisejä. Oikeastaan hyvä komedia musta aina syntyy, ei niinkään siitä, että kehitetään niin kuin hulvattomia, hauskoja ja niin kuin mielettömiä hahmoja näyttämölle, vaan ikään kuin tilanteet, joita esiintyjät esittää tosissaan, on niin absurdeja, että ne herättää sen säälin katsojassa, kun nämä on kauhuissaan nämä henkilöt, ja se sääli herättää sitten naurun katsojassa. Eli tunteet menee niin kuin jollain tavalla vähän jo yli? Niin, tunteet ehkä menee yli tai sanotaan niin, että ne on niin käsittämättömiä tilanteet, niin kuin elämä yleensä on niin käsittämätön. Yksi hyvä tapa selviytyä siitä ja ymmärtää se käsittämättömyys on vapauttava naura. Tämä on suomalainen ooppera, joka esitetään italiaksi. Mm. Mites tämä istuu? Se oli mun keksintö aikoinaan. Mä ajattelin, kun tässä on kuitenkin hyvin paljon tulleilla kansainvälistä mielenkiintoa tämän teoksen ja tämän esityksen ympärillä. Ja sitten kun tapahtumapaikka, ikään kuin, johon tämä ikään kuin perustuu tämä autenttinen tapahtuminen, eli Fenicen tulipalo on Italiassa. Ja semminkin, kun säveltäjä itsekin totesi, että italian kieli on huomattavasti ehkä mielekkäämpi säveltää kuin suomen kieli, niin me ollaan sen takia valittu italian kieli tähän esityskieleksi. Mutta sitten sen jälkeen mä oon tajunnut sen, että tässä on turhan paljon asioita, jotka viittaa
ikään kuin niihin todellisiin tapahtumiin, jotka tässä on jollain tavalla takana. Tämä ei ole missään nimessä mikään dokumentti, eikä tässä ole, tämä on hyvin paljon fiktiivistä. Ja itse asiassa Hotisen Juha-Pekat, joka on tehnyt libreton, kysyy, ketkä, onko hän jotain esikuvia näihin henkilöihin. Hän sanoi, että on kaikki keksittyjä, täysin keksittyjä. Ja sen jälkeen tietyllä tavalla mä tajusin sen, että mun pitää välttää kaikessa yhtään sellaista niin kuin vääränlaista dokumentaarista kuvittamista tai naturalismia. Ja senkin takia tämä esitys jollain tavalla näyttäytyy niin kuin teatterileikkinä. Se on, ja sitä kautta se on niin kuin tämmöinen homage, omistus niin kuin operataiteelle esittävälle mun puolelta. Lavalla on kuulua myös klooniryhmä. Totta kai. Totta kai. Mm. Se ei sunkaan operataiteessa ole mitenkään totta kai. Onko tämä nyt ehkä ensimmäinen kerta, kun valetin sijaan operassa esiintynytkin klooni? Mä en ole koskaan ajatellut sitä itse asiassa tota kautta, että se baletti tuo jonkun niin kuin kohotetun ilmaisun niin kuin tason opera, niin kuin se varmaan on tuonut. Se muuten varmaan voi olla ihan totta, sä oot varmaan ihan oikeassa, että tietysti se mitä kloonit tekee voisi olla jotenkin klassis opera-rakente, se mitä on saattanut tanssiryhmä tai baletti tehdä. Mä en itse koskaan tullut ajatelleeksi tota. Kloonit on tullut enemmän jotenkin sisällön kautta, sitä kautta, että kun teatteri palaa, niin miten sen teatterin palon jotenkin saisi kiihdytettyä jotenkin vielä isommaksi. Ja sit mä saan vaan sen ajatuksen, että siihen on pakko saada kloonit, jotka tekee sitä klooneriaa. Ja tietyllä tavalla saada taas se vapauttava nauru mahdollisesti. Mutta eihän se mitään vapauttavaa naurutuksia. Tuli aika pian äitillä olemaan suuren lohdutuksen, niin kuin pyhimyksen käytännössä katsojen venetsialaisille sen jälkeen. Eli nyt... Että ei ole heitto, tätä pitää sanoa, että tämä on melodraama. Että tätä pitää ajatella samalla tavalla kuin Chaplinin elokuvia, jotka on mun mielestä niin kuin parasta niin kuin melodraamaa ja suurta melodraamaa jatkumoa. Että yhtä lailla tässä, niin kuin parhaimmillaan yhtä lailla tässä niin kuin kyyneleet valuu, kuin nauru on herkässä, niin kuin Chaplinin elokuvissakin. Että ei tämä pelkkää siis tämmöistä niin kuin höpö komediaa, tai siis hassua komediaa on. Millä tavalla neuvosit ihmistä, joka tulee katsomaan La Feniceä, mikä on hyvä tapa valmistautua? Ottamalla lapset mukaan. Tämä on niin koko perheopera mulle. Ehdottomasti tämä nyt, jos joku on tämän operan juhlien historiassa semmoinen, jonka voi saada, se on koko perheen juttu. Siis tässä on nimenomaan niin Chaplin, tässä on kaikki nämä tasot olemassa. Että tämä tulee varmasti olemaan aikuiskatsojille juuri kaikki ne oivallukset, mutta mä väitän, että koska tämä ei kestoltakaan tuolle, että nettokesto on kuitenkin, musiikin kesto on vähän yli 2 tuntia. Eli koko illan kesto on semmoinen reilu 2,5 tuntia, niin se on aika mielekäs niin kuin paketti kaikkinensa. Hyvä mieli mukaan ja semmoinen vapautunut asenne, ja musiikkikaan ei ole kauhean monimutkaista. Et siinä on hyvin paljon sitä, mitä Kimmo Hakola kutsui intertekstuaalisuudeksi, eli sen tyyppiseksi, joka niinku viittaa tuttuihin oopperan teemoihin ja muihin. Tämä on aika niinku sillä tavalla kuunneltavaa oopperaa myös. Kiitoksia, Filppo Kiljunen. Kiitos.